Terve! Mä oon Jenni Siermala. Mä oon tehnyt töitä terveydenhuollon tietoturvan parissa 14 vuotta ja teen väitöskirjaa Jyväskylän yliopistoon etäsairaanhoidosta. Nyt mä tulin kertomaan teille luotettavuudesta ja yksityisyyden suojan kunnioittamisesta digitaalisessa palvelussa. Tämä aihe on sen vuoksi tärkeää, että digitaaliset palvelut laajenee meidän yksityisen elämän alueelle, ja sen vuoksi luotettavuus ja yksityisyyden kunnioittaminen on tärkeää. Luottamuksen varmistaminen digitaalisessa palvelussa tarkoittaa sitä, että palvelu on vaatimusten mukainen, se toimii ja se on turvallinen. Seuraavaksi mä keskityn näihin kolmeen bullettiin tarkemmin. Palvelun vaatimuksen mukaisuus tarkoittaa sitä, että se noudattaa lainsäädäntöä ja siihen liittyviä ohjeistuksia. Lainsäädäntö tulee EU:n direktiiveistä ja asetuksista ja sitten kansallisesta lainsäädännöstä ja siihen viranomaisten ohjeistuksista. Tässä minulla on esimerkki omaa olosta. Ja katsotaan, että mihin tulee kiinnittää huomiota digitaalisessa palvelussa vaatimusten mukaisuuteen ja miten se näkyy tässä. Eli ensimmäisenä täällä näkyy palautelinkki. Eli jos palvelun käytössä on jotakin ongelmia, niin siitä voidaan olla yhteydessä suoraan valmistajaan. Sitten täällä on tietosuojaseloste, joka tarkoittaa sitä, että tietosuoja-asetukset on huomioitu. Käyttöehdot on tärkeät. Käyttöohjeet on tärkeät. Ja sitten täällä on myös käyttötarkoitus. Eli tämä tarkoittaa sitä, että oma olo on lääkinnällinen laite ja sillä on tietty käyttötarkoitus määritelty. Sitten tässä näkyy valmistaja. Ja sitten täällä näkyy vielä CE-merkki. Ja CE-merkki tarkoittaa sitä, että nyt on kyseessä EU-lainsäädännön mukainen lääkinnällinen laite. Ja sitten tuossa CE-merkin alla on vielä numerosarja, joka tarkoittaa sitä, että erillinen arviointilaitos on arvioinut, että tämä sovellus toimii käyttötarkoituksen mukaisesti ja se on turvallinen. Sitten tässä alalaidassa on muitakin merkkejä, eli siinä on tuommoinen CE-merkki, jossa ei ole numerosarjaa. Se tarkoittaa sitä, että se on vanhemman EU-lainsäädännön mukainen, eli direktiivin alainen laite. Sitten siellä on tuommoinen lukkomerkki, joka tarkoittaa sitä, että Kyberturvallisuuskeskus on antanut tämmöisen tietoturvaleiman. Ja sitten tässä on vielä FDA-merkki, eli se tarkoittaa sitä, että on Amerikan lainsäädännön mukainen lääkinnällinen laite. Sitten on tärkeää miettiä näissä digitaalisissa palveluissa toiminta. Eli mietitään, että mitä tehtävää varten tämä digitaalinen palvelu on toteutettu. Mitä sillä on tarkoitus saavuttaa? Onko esimerkiksi hoidon seurantaa tai siihen liittyvää kommunikointia? Sitten mietitään sitä, että kun nämä digitaaliset palvelut perustuu usean valmistajan ratkaisuihin, niin huolehditaan, että sopimukset on kunnossa. Ja toiminta varmistetaan sopimusten avulla. Sitten kuitenkin on niin, että kun nämä digitaaliset palvelut perustuu ICT:hen ja teknologiaan ja siihen liittyvään tekniikkaan, niin aina nämä eivät toimi nämä palvelut. Niin silloin meidän on tärkeää huolehtia, että se tehtävä, mitä tällä haluttiin tällä palvelulla saavuttaa, niin se voidaan toteuttaa jollakin muulla keinoin.
kerrotaan esimerkiksi asiakkaalle tai potilaalle, että miten hoidon seurantaa tehdään, kun palvelu ei toimi, tai kenen hän voi olla yhteydessä, jos se palvelu ei toimi. Ja tämän avulla me huolehditaan jatkuvuudesta ja sen avulla taas rakennetaan luottamusta. Terveydenhuollon digitaalinen turvallisuus perustuu systeemiin, siis ei yksittäiseen teknologiaan tai laitteeseen. Ja silloin on tärkeää huomioida, että eri osapuolet on huolehtinut omista vastuistaan. On huomioitu sovellustoimittajat, on huomioitu prosessit, eli tehtävä, miksi haluttiin sitä käyttää sitä digitaalista ratkaisua. Oli mietitty se jatkuvuus, miten tehdään, kun se ei sitten toimikaan. Ja on huomioitu ihmiset, eli ihmiset tietävät, miten he toimivat. Seuraavaksi puhutaan yksityisyyden suojan kunnioittamisesta digitaalisessa palvelussa. Oikeus hyvään hoitoon toteutetaan lain edellyttämässä tietojen käsittelyssä ja turvallisuudessa. Eli mä haluaisin laajentaa tämän oikeus hyvään hoitoon myös siihen, että se huomioidaan näissä digitaalisissa ratkaisuissa. Ja silloin meidän on huolehdittava siihen liittyvästä tietojen käsittelystä ja sen turvallisuudesta. Kun digitaalisen ratkaisun avulla kerätään tietoja, niin täytyy tietää, että mihin käyttötarkoitukseen tietoja kerätään. Tämä avulla varmistetaan, että ei kerätä turhaa tietoa. Sitten mietitään, että ketkä pääsevät tietoon käsiksi. Siellä on palvelunantajia, sovellustoimittajia, käyttäjiä ja ylläpitäjiä. Kaikilla on joku rooli tietojen käsittelyssä ja kaikilla on vastuu siitä käsittelystä. Ja näillä kaikilla tietojen käsittelijöillä on vastuu vaatimusten mukaisesta tietojen käsittelystä. No sitten digitaalisissa palveluissa on käyttöehdot. Ja nämä käyttöehdot on sopimus, joka solmitaan käyttäjän ja sovelluksen tuottajan välille. Nämä käyttöehdot ovat yksipuolisia, eli palvelukäyttäjä hyväksyy käyttöehdot sellaisenaan. Sen vuoksi on todella tärkeää, että palvelun käytöstä tiedetään, mihin käyttäjä sitoutuu, kun hän käyttää palvelua. Ja kun mietitään, että millaista digitaalista ratkaisua käytetään, niin mietitään myös sitä, että mitkä nämä käyttöehdot ovat. Uutena osa-alueena digitaaliseen turvallisuuteen tulee tämä vastuullisuus. Eli jatkossa on yhä tärkeämpää huomioida ympäristö näissä digitaalisissa palveluissa ja digitaalisten palvelujen tuottamisessa. Tässä on esimerkki siitä, että Despacito-musiikkivideon katselu YouTubesta on kuluttanut enemmän sähköä kuin 5 afrikkalaista valtiota vuodessa yhteensä. Tämä vastuullisuus digitaalisissa palveluissa on uusi osa-alue ja sitä aletaan kehittämään, kun me olemme tietoisia vastuullisuudesta ja ympäristöstä. Kiitoksia.